Tällä videolla me yritetään saada Nissani leimalle ja me pidetään lanit hallilla. Meillä on switchi, meillä on läppäri ja meillä on ultta. Rock'n'roll. Mulla on täällä telkkari, ja sit mulla on switchi ja pro-kontrolleri ja sit mulla on 600 euron kamera. Toivotaan, että mä ei rullata tänään, pojat. Niin. Otin koko vitun gaming setupin mukaan, se on tärkeä olla. Minä olen Pirkkalan kuningas. Pirkkalan kuningas on saapunut. Täällä on vitusti kaikkea vielä, mutta ei enää niin paljon. Nää on kaikki aika yksinkertaisia juttuja. Tuus kattoo, nyt on big reveal. Eero tänne. Ei, se meni paskalle. No, Eero saa big reveal myöhemmin. Eero saa käydä paskalla rauhassa. Mä näytän. I show you. Oho! Hii purpele. Eihän se nyt täytyy olla, toi maani lähtee varmaan vittu kahdessa viikossa, mutta mitä väliä. Jep, mitä väliä. Mä sanoin, että tää oli vittumaisin osa saada kiinni tähän tää vitu imusarja oikeesti. Täällä on niinku, mä voin kuvata tosta, mä pystyn helposti näyttää, niin tuolla on tommoset letkut tuolla niinku välissä, tään alla, ihan tuolla alla. Niin yksi niistä meni tänne niinku imusarjan alaosaan kiinni, niin oli ihan satamoista kikkailua saada ne tonne, mut kyllä mä ne lopulta sit sain kaikki ja varmaan oikeassa järjestyksessä olen. Ja kattokaa, täällä on GTA-V-helikopteri. Tää on suoraan GTAsta ja vähän bensaa. Mikä moottori toi jo? Heikki menossa kouluun. Meitsin pulppa sai lukion parkkikselle tällä silleen. Se Heikki tuli sinne, et moi, mä oon Heikki ja oon tullut lukioon. Tässä on ihan tämmönen trigger-buttonikin, et saa minikonin kato. Mitä helvettiin? Minigun trigger button. Ja sit tästä pystyy jättää niinku, no tää on float hoist kappi, mut niinku ne on tehnyt tos tietokoneen ohjaimesta oikee jutu. Jep. Toi aika hyvä, toi oli nois lentopeleissä tosi hyvä ohjaa niitä lentokoneet tommoselle. Jep, ne on tainnut pistää sen oikeisiin lentokoneisiin kanssa. M/R XMSN oil cooler drain. Eero. Meillä on switchi, meillä on läppäri ja meillä on uutta. Rock'n'roll. No, nyt ei napsahtanut. Ihan hyvä. One more. Joku kuolee tänään. Jep. Jotain räjähtää. Tää meni niinku siihen ilman suodattimen väliin, mut ei sitä tarvi silleen, ei se on. Weight saving, nyt se menee lujempaa. Jep, ei tota oikeesti ihan turhaansa. Katotaan, tekisikö se sen uudestaan. Noni on hiostaa siitä. Ei tehny. Jos joku nyt miettii, niin mä teen tälleen, koska siellä on niinku kone tos noin, sit siellä on tietysti öljyä, mut se öljy ei oo vielä kaikkialla, niin sit laitetaan sitä vähän kaikkialla, annetaan sille vähän öljypaineen kertyä eri paikkoja. Muutaman kerran vaan kääntää koneen tolleen ympäri ja sitten seuraavaksi napataan vaan noin. Nyt aletaan elää totuuden hetkiä. Jep, tää on nyt niinku se hetki. Sitten pitää sanoa, että hoplop. Hoplop. Bensapaine pitää saada vielä kans, että se saa bensaa. Jep. Täältä vasemmalta jostain. Mun mielestä ne oli noin hihnat. No, se voi kyllä olla ne. Tää kyllä haisee vähän palaneelle mun mielestä. Se niinku käy aina tietysti. Jep. No. Vielä pitää sitä säätää sitä. Okei, okay, tässä on nyt tosiaan semmonen. Eli Nissani toimii hyvin. Ei niinku mitään ongelmaa. Lähti hyvin käymään. Käy nätisti ja tälleen. Vielä pitää vähän tyhjikäyntiin säätää ja muita ajoitusta ja tälleen, mutta siis
fucking, mulla oli kuuma kestomaali tosiaan toi pakosarja. Joo, mä tiedän, että se muuttuu sit ihan ruskeaksi, kun se lämpiää muutenkin, mut tota, pitäis kestää 600 astetta ton. Mutta legit se muuttuu tommotteeks vitun pasteiks. Mä en tiedä, onks mä niinku ite feilannu siinä niinku prosessissa maalaa tää. Jotenkin. Sä et kuvaa oikein sen suuntaan. No nyt mä kuvaan. Mut kattokaa tätä paskaa vittu. Legit, mitä vittua tämä on? Ei nää nyt niinku noin pitäis mennä kumminkaan. Jep, ja sit se savuttaa. Haittuu savuna ilmaan. Mietittiin, mistä vittu tulee höyryy, mut se on toi maali ihan selvästi. Se on toi maali selvästi, ja siis niinku toi on ärsyttävä, kun mä en tiedä, että voiko se sit niinku syttyy tuleen. Ja mä en haluisi, että se syttyy tuleen kuitenkaan, etko niinku toi on mun auton moottori, mikä on nyt kyseessä. Todi! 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 Siinä on nyt konepelti ja etupuskuri ja rekisterikilvet. Kyllä siinä niin kuin muutama juttu on vielä olemassa, mitkä ei hävinnyt sillä, että ei korjautu niitä asioita, kuten voi olettaa. Niin ne pitää vielä korjata, koska pitkä niitä säännöllä. Ja ton ilmeisesti kuulu savuttaa, niin se on hyvä. Se on hyvä. Se oli ominaisuus, että se savuttaa. Ja meitsi hengitti ne kaikki kemikaalit sieltä mun kiduksiin. Mä saatoin ottaa osan, sori. Kun nipitin suut. Hän hajosi. Rest in peace hän.